me pelattiin koko aika alta vastaan, niin sen huomasi, että niillä oli mennyt niinku game humor. Ne vaan syytti mua niinku kaikesta. Ja sitten me voitettiin se peli mun hukkien takia. Mut yksi herra kukaan sellainen, mä en oikeesti varmaan ikinä nähnyt hyvää niinku heroliigas omalla puolella. Sony. Aina hävii, kun tulee Sony. Niin. Mikä siinä on? Mistä sen saa mutelassa? Mä tiedän, se vissiin meni. Mä aina unohdan katsoa. Multiplayer chat, tosta noin. Laittaa vaan kaikille, paitsi sulle. Joo, sieltä saa. Mutta eikö se pingit kans? Ei. Pitäisikö mun käydä? Tässä niillä on Butcheri, Sylvanas, Keltas. Butcheri aika paha, jos sä saata. Ja aina burstettu alas. Pitäisikö yrittää ottaa nopea tää toppi? Joo, voi jees. Entä ei mun tarvii mennä tuota chagaraa jees. Nää. Hyvältä oli aina oli sama idea. Aha, tuolla känkittiin botti 3. Aha. Nyt pystyy nyt aika hyvin varmaan kontestaa, että videos ne kerkää jaosta. Vitut ne kerkee. Ihan ok trade. Ainoa vaan, että tietysti sit kaikista petettiin expaa. Tuleeko ne känkkiin muuta? Sagaraa taas 3 miehen. No, se on vaan oma vika kuin overextended. Kaatas kuoli midis. Mä menen kurkkaa tän botin. Joo. Kuoleeko Jaina? Kuoli. Ei tee siellä on vähän, mutta minkäs teet? Mä sain sen. Mä sain. Joo, mä vedin tohon, symbiosin tohon minioniin. Ei huono. Nyt varmaan alkaa kerää näitä kolikoitakin joskus. Oho, siellä otettiin kämppi. Viulaiset on palauttanut jo vähän. Rehkari on palauttanut. Nyt kuolee Zakara. Nyt se on overextended 24H7. Joo. Mitä tässä pitäisi sanoa? Don't overextend. Monta kertaa sun tää delights tai yksi kolikko, niin saatais palautus. Mikä kurkkaa tän, saaks mä tää smile? No. En mä saa toi ETC kämppistä. No. Kaeltas, nyt on 12. Mä olisin hakenut tuolta muuta. Tulisiko tää tänne näin? Ai kuka? No, tuu se. No, joo. Ja ainakin tulee varmaan. Kiitti. Nekin tais mennä hakeen näitä. Aha, chestit meni. Joo, chestitkin vielä. Vähän huono ajatus. No.
Kyllä. Ui, vitu hyvin veti toi Jaina. Kuoleeko Chakara taas? Kuolee. Ehkä. Onko vielä niin ihan tämän palautuksen nyt, kun tuota chestia otetaan? Ei tarvitse miettiä sitä palautusta ihan vielä. Ja varmasti yrittää palautusta heti kun tuo loppuu. Mm. Tää on siekin. Eiks ne omattu kukaan? Täällä tää ei se ole. Varmaan yritän vähän jeesit siellä on. Silloin paljon. No sen takia just. Miksi me ei saatu kavereita? No mä tiedän. Se tulee niin kauan, että se saa sen palautuksen. Tulisiko se Jaina? Miksei se Jaina tuu? Vihut ei kyllä overextendaa, ei sit niin millään. Toppi täytyy kohta deffa. Joo. No nyt se eteen, se on siellä. Se sai kavereita tällä kertaa. Vedä Jainaa toi Evolution. Ei vittu, tosta tuli toi. Joo, se mä avasin just kun mulla oli hyvä posi. Hyvät posit tuli. Ei vittu, toi Utheri Oulas. Hui, mä otan Damas kuikeli. Se mavas just kun oli saamassa Blitzardin se halme. Ui nätti, sait ne. Joo, mä kuolen varmaan nyt Ei vittu. Vitut kuole. Vitut kuole. Kuolitpas. Ja kuoli. Mihin tää rehkari lähti? En mä tajuu. Tosi huono, että toi rehkari ei ollut siellä. Mm. Utherilla on noin paljon. No, mutta se pystyy kyllä varmaan susteena sen aikaa, että toi aina pääsee sinne, jos sä vaan tajuut, että se ei lähde. Aha, no nyt se ei kyllä susteena enää mitään. Sen olisi pitänyt aina, ei, nyt se ainakin kuolee. Ja ei kuole, jos on muskia. Mulla olisi muutama sekunti tohon Ultimate Evolutioniin. Me saadaan toi Kelthas tosta pois. Ai ne sai palautuksen. No ei se mitään. Kyllä oli vaan yksi kolikko. No, se oli ihan hyvä. Kuoleeko toi Chakara? Mä otan sitä. Okei. Good. No nyt se kuolee, jos se extendaa. Kokeillaan tommos. No niin, Täällä on vielä täällä Utherilla ihan sikana näin. Katsotko tänne tän Chakara? Vittu. Mä olin just käyttänyt Jainaa ton mun paska. Mä menen heittää vähän tällaista tonne. Mulla on tää klooni, niin mun pakko hyödyntää tää jotenkin. Chest.
Näkis. Se seinä antaa muuten visioa, by the way. Mä en ollut varmaan siinä. Kyllä se pakosti ne sut näki, kun Ne sitten katsotaan. suojasko ne mulle palautuksen? Miksi toi Chagara ei tuu tappele? Me saatais palautus. Ai nyt Jaina on. No Jaina haukkas paskaa. Joo, ei ja sit mä kuolen siihen kanssa. Joo. Veli kuolee tää rehkari. Jaina haukkas nyt kyllä ison kasan paskaa. Meni vähän face-tsekkaan. Eikä edes niin vähäkään. Montakas tunnia mä saisin putkea, kun mä en pystynyt D-täkään laittaa päälle. Rämppäsin koko ajan. Ai. Oh fuck, nyt on Kari kuollut. En oo. Kuului se vulta. Lol. Rehkari kaveri. Oho. Jaha, silloin oli paljon. Ai, nyt mä kuolen. Tulit se siihen samaan kohtaan takas? Joo. Se siinä on just ongelma. Koska Chagara ei ole ikinä missään muualla kuin tuolla botissa. No se ei aina varmaan tiedä. Eikä ne mene bossilla. Ehkä. Sylvanas on alhaalla. En taisin ottaa palautus, niin oli vitusti kolikko. Niin joo. Jaha, Jaina taas vaikeuksissa. Se vittu fragää tän Butcher. Ainakin sun alla. Jos ei se anna Lifelitchiä vaan sinne. Miskään ei palauta. Aha, mä löydän täältä kaveri. Olisiko se Jaina sunkaan? Ei, en tiedä. Tai tulee se varmaan, mutta se tulee vähän turhan myöhään. Pitäis tästä nää sieket. Vettekö te niitä selkää tonne alas? Mennään kohta. Mä menen saman tien. Siellä on jo hirveet brawlit päällä. Juu. Utheri otti multa tupla blitzardit naamaa. Nättii. Saatiin ne kolikot ihan vitu hyvä. Joo, nyt ei sais vaan kuolla. Tuut sä munkaan tonne vihubruisereen? Joo. Tuli visio vähän huonosti. Bossi on kyllä vähän riskialtis. Ne tajuut on kyllä ajoissa. Ei. Taasko siellä on Chagara vaikeuksissa? No se vissiin Mavilla selvisti. No. Saataisiko me bossi 3? Kysymys kuuluu, että tuleeko ne vastustajat sinne? Niin. No paras olisi, jos sais heti palautuksen tosta. Multa Mut puuttuu vissiin 2 kolikkoa tai... Ne menee bruisereille. Ne meni bruisereille. Joo. Joo, ne meni bruisereille. Saaks toi rehkari noin? Ne tulee tänne varmaan suoraan. Joo. Oho, sieltähän ne tuli. Joo, siinähän ne. Mä en halua tuota riskiä. Oh fuck. Miten se rehkari kuoli noin nopea? Ei perse. Meneekö se Jaina niitä oikeesti selkeä? Rohkelikko. Mikä ottaa palautuksen? Vittu kun tulee tunnia niin paljon, ettei pysty tekemään mitään. Ei se mitään, kyllä te vipeette ne. Saisko tuon tosta? Saa, se on permaslavees niin kauan kun saat siinä. Tai ei perma, mut kuitenkin. No se oli siinä. Chestin. Mä haluaisin ottaa tän palautuksen kyllä nyt siltä. Aika jännä, menetettiin heti alkuun hukkeliin tuohon fightiin suoraan, mutta silti saatiin.
ratkaisu. Minun pitäisi katsoa toppi. Mä. Se on vähän liian raskas mulle. Mä. Oi vittu, meitsi Soola tappaa Sylvanaksi melkein. Ei ihan. Pitäisikö mä ottaa toi 2 targettia vai shieldi? Kyllä mä nyt otan toi 2 targettia. Se on vaan harmi, kun sä oot aika usein kyllä yksin siellä. No, jos ei joku on, niin se on vaan rehkari. Onks meidän kolikon? On se meidän Jainalla vaikka kuinka paljon. Se on varmaan että nyt pällistelee omien kanssa. Joo. Vihu yrittää ottaa palautusta kanssa. Jaina missä? Ja aina tulee se. Joo. Mä tsakaraan tossa selän puolella. Hyvä. Ja aina jäi tonne duelaan. Täällä olisi hyvä mavi. Joo, me tapetaan ETC kuoli. Me tullaan sinne. Me otetaan Bruiseri. Ei Butcheri siis. Noin. Jatketaan. Jatketaan. Joo. Tää on ihan sairas tää Jaina kompa. Mm-hmm. Niinku huomaat. Nyt pitäis melkein mennä puskeen beissiin. Joo, nyt kore paskaksi. Eiks me saatais vittu korekin? Helposti. Helposti saadaan kore tässä vaiheessa. Jos noin vähän tajuu nyt pallon. No niin. Kyllä me otais saatu vittu melkein Chakarankin kautta. No nyt sä voit käyttää sen tuplaiseksi, niin. Mitä? Joo nyt. Noniin. Tuplahattu. Mitä vika oli Abaturissa? Ne yleensä loppuu ne sora-äänet sitten tässä pelin lopussa. Niin. Kyllä meillä oli aika hyvä komppi, nyt vaan toi Chakari täysin hukassa. Niin oli. No, se mitään. Matchpointteja tasan 100. Porukka on yleensä tottunut, että tässä mapissa aina botis pelaa aika lailla rauhassa 1-1. Niin sit no, mutta en mä tiedä siis tavallaan, jos sä kuolet kerran siellä alussa, niin sit vois ottaa vähän chillim, jos sä kuolet toisen kerran, niin sitten miettii niinku, että teenkö jotain väärin. Sitten kun 3. kerta, niin siinä vaiheessa lähtisi jo unista. Niinpä. Rööki. Mä käyn röökillä, joo. GG, pelataan